welcome back to Man on a Beach here at Bothy Guest in North Wales. And I'm with Rita, Lassu and Rita, who are from Finland, and they're going to answer the question, what does the beach mean to you in Finnish? Rita. Ranta merkitsee minulle vapautta ja huvia ja onkimista ja rentoutusta. Thank you. Ranta on minulle todella tärkeä. Saan olla siellä kesäisin 2 kuukautta ja istun usein laiturilla rannalla, katselen järvelle ja kuuntelen aaltojen ääniä ja nautin siitä rentouttavasta olotilasta ja joskus sitten myös ongin siinä rannalla. Thank you. Rita. Olen syntynyt järven tai joen äärellä, eli minulle on vesi aina ollut tosi tärkeää ja ranta tarkoittaa saunomista, onkimista, rentoutumista, järvelle katsomista ja ei sitä ole, se on paras paikka. Thank you. Bye. Bye.